kaikki. Täällä minä Vilpero. Mä oon nyt Badlionissa. Mulla ei oo ranked matcheja. Lol. Mennäänkö pelaan MCSG. No niin, päästiin heti peliin. Oi, lagit. Vähän. Tää lagi tää matsi muuta. Little bit laggy. Boom. I'm dead. Anteeksi. No niin, nyt ei lagaa niin paljon. F3 FPS. Noin pienen. Kai pitää laittaa noin MCSG. Mä en näe täs mitään. Lol. Ampu boville. Pitää saada vietyä streifille. Pitää saada vietyä streifille. Mä vihaan tätä. Niin. Vai mennäänkö johonkin muihin servoihin? Ei jaksa. Mennään FFA. MCSG on ton verran. MCSG on etsit. Ui vitsi kun mä en näe mitään. Pitätti tier 2. Ai niin, täällä oli yksi. Mä vihaan näitä. Oikeesti. I'll be my blood away. My blood. No pakko oikeesti hyräillä. Ui. Kuole. Mä vihaan, kun tää lagaa ihan törkeänä. Kattokaa nyt. F3. Junku. Kattokaa tota ihme FPS määrää. Täällä on tollanen. Lalilolele. Pam pam. Noin. Mä oon siis ihan törkeen surkea PvP, kun tää kuva lagaa ihan törkeen sen takia ehkä. Meikän real click speed. Mutta jitter on vaikea. Sillä aimaaminen. But on hacks. Nobot hacksaa muuta. Ei. Mä oon surkea kone. Minne se meni? Hacks. Nobo. Se varppii tän. Mä oon ihan sekasin läpärissä. Mitä? Kattokaa. Suomalainen etsillä levis. Jos tääkin vaikka levisi etsillä. Joo, etsillä levis. Ihan etsillä. Siis ihan ets. Ui, 2, 3. Mennään tänne FFA. Löl. Ei kuole. Tule niin Jonne tänne. Jonne. Mulla ei ole kauaa aikaa kuvailla, koska pitää lähteä menemään maailmalla. Tällä lagilla on helpompi streiffi.
Joo. Tää video... Tai no ei vielä. Minä 10. Tää on vähän surkea kun 2 sulku. Ui! Pampidumpadu. Hakarai. Tuolla chatissa. Hakarai, rei. Ja. Okei, tää video taisi olla tässä. Tää oli mun eka video. Muistakaa painaa tykkäysnappia ja kommenttia vähän, jos joku oli vikana. Noin mun olkapäät. Lol, mä feilasin. Joten moi moi!